en tiedä, mitä te teette. Mä tiedän, että se on tärkeää. Mä haluan mukaan tähän. Sä selvisit sodasta, Helena. Mutta nyt on alkanut ihan uusi sota. Мы занимаемся созданием атомной бомбы, которая будет мощнее и компактнее, чем все существующие. Se, mitä nyrkki tekee, on tärkeää. Siinä sä oot oikeassa. Mutta me tehdään sitä siksi, että sinä ja muut isänmaan toivot voisitte nostaa taas tämän maan jaloilleen. Helena, isänmaa kutsuu. Suomi on portti idän ja lännen välillä. What I really want is to just disappear. Just to leave all of this behind. En tiedä, kuka mä olen. Tervetuloa nyrkkiin.